Arvoisa puhemies. Edustaja Pekkarinen, tämä tänään... Pitääkö ottaa vauhtia? Täytyy palauttaa ajatukset, arvoisa puhemies, tähän edustaja Pekkariseen ja se saa vakavoitumaan. Nimittäin tänään syntynyt sopimus ei ole tupo, ei tupolle, vaan työllisyyssopimus. Ja tänään, niin kuin aikaisemminkin hallitusohjelmassa ja budjettiesityksessä, tuotiin vastoin sitä, mitä edustaja Pekkarinen toi esiin, näitä kasvupanostuksia siihen, että suomalaiset yritykset voivat menestyä ja kasvaa. Kuten jo aikaisemmin totesin, energiaveroleikkuri aikaistetaan, tutkimus- ja kehityspanostuksia lisätään, itse asiassa Finnveran riskinottokykyä lisätään, vihreään talouteen tulee uusia panostuksia ja toukokuuhun mennessä selvitetään, otetaanko T&K-vähennys vai tällainen bisnesenkeli kasvuyrittäjävähennys käyttöön. Eli kyllä näitä kasvupanoksia löytyy. Edustaja Heinonen.